tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta, niin sulle tulee olemaan todella hyvä tuuri 2 viikon ajan, mutta jos sä ignorat tän, sulle tulee olemaan huono tuuri koko loppuvuoden ajan. Älä siis ota riskiä, vaan tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. No niin, eli morvaa kaikille söhöke täällä ja tervetuloa uuden Minecraft-videon pariin. Tässä Minecraft-videossa me tullaan pelaamaan Squid Gameista tunnettua Red Light Green Light, eli punainen valo, vihreä valo peliä tai tämmöistä niinku leikkiä. Ja jos te ette tiedä, mikä Squid Game on, niin kannattaa ihmeessä käydä tsekkaamaan. Se on tosiaan Netflixissä tällä hetkellä pyörivä erittäin suosittu sarja. Ja mä en aio spoilaa teille mitään siitä sarjasta, muuta kuin sen, että tää minipeli tai tää modi on yksi osa sitä Squid Game-sarjaa. Itse asiassa sen Squid Game-sarjan ensimmäinen NS-leikki tai peli. Ja tän idea siis lyhykäisyydessään on se, että meidän pitää kävellä tästä, tai itse asiassa mun pitää kävellä tästä eteenpäin tälle ja päästä tonne maaliin asti. Ja tähän se päivänä semmonen nukke. Ja aina kun se nukke kattoo tonne seinään päin, niin me voidaan kävellä eteenpäin. Ja aina kun se nukke kattoo meihin päin, meidän pitää pysähtyä. Tää punainen valo, vihreä valo on myös oikeassa elämässä tunnettu leikki. Ja aika varmasti myös osa teistä on pelannut sitä joskus vaikka tarhassa tai koulussa tai jossain muualla. Ja jos te katsojat haluatte päästä munkaan tekemään Squid Game-videon, jossa me pelataan yhdessä tätä Squid Game-modia Minecraftissa, ja katsotaan, että kuka meistä katsojista on voittaja, niin tilatkaa mun kanava ja tykätkää tästä videosta ja kommentikaa kommentteihin, haluatteko te päästä mukaan semmoiseen videoon. Se on täysin vapaa kaikille teille, kaikki tässä voi päästä mukaan siihen. Mutta mä tarvin tähän videoon vähintään 3000 tykkäystä, eli tosiaan 3000 tykkäystä tähän videoon, niin mä voin tehdä teidän katsojien kanssa video, jossa me pelataan kaikki yhdessä tätä modia, ja katsotaan, että kuka meistä on voittaja tässä. Ja jos te ette vielä oo, niin käykää myös liittymässä mun Discord-kanavalle, linkki videon kuvauksessa ja kommenteissa. Mä aion tosiaan hostata sen minipelituokion ja sen videon mun Discordin kautta, eli kaikki, jotka on mun Discordissa mukana, voi päästä mukaan siihen videolle. Eli jos et sä oo mun Discordiin liittynyt vielä, niin käy liittymässä, koska ilman sitä liittymistä sä et voi päästä mukaan siihen videoon, jos mä sen teen teidän katsojien kanssa. Ja jos te ette vielä oo, niin käykää ihmeessä myös kuuntelemassa mun ensimmäinen debyyttisingle, joka on tosiaan Spotifyssa, Apple Musicissa ja YouTubessa tällä hetkellä. Käykää katsomassa videon kuvauksesta linkki mun Spotify ja käykää seuraamassa myös Spotifyssa ja kuunnelkaa mun uusi biisi, jos ette vielä ole tehnyt sitä. Ja muistakaa katsoa tämä video myös ihan loppuun asti, niin saatte tietää, että minkälainen tämä modi oikeasti on ja kuinka vaikeaa oikeasti on. Ja lähdetään sitten suoraan tämän itse modi videon pariin. Tsekataan, että minkälainen on Squid Game Minecraftissa. Okei, eli se mitä tää siis toimii, on se, että aina kun toi nukke kattoo meihin, meidän pitää pysähtyä ja mennä kyykkyyn, niin kuin näette tässä. Jos mennään ylös tälleen, me kuollaan näin. Eli aina kun tuo nukke kattoo meihin, meidän pitää pysähtyä ja olla kyykyssä. Ja aina kun se kattoo tonne seinään päin, niin me voidaan mennä eteenpäin. Ja aina kun se kattoo siis meihin, meidän on pakko pysähtyä, muuten me kuollaan. Tässä on myös erilaisia nopeuksia, eli välissä sanoisin tosi nopeasti sen punainen valo, vihreä valo, ja välillä tosi hitaasti. Ja hauska fakti kaikille Squid Gamein katsojille on se, että toi nukke ei itse asiassa sano mitään punaisesta valosta tai vihreästä valosta, vaan se sanoo jotain jostain kukan puhkeamisesta, jos mä ihan väärän oon. Mutta tosiaan se mitä toi sanoo ei liity mitenkään punaiseen valoon tai vihreään valoon. Eli sitä toi ei sano tässä sarjasta tai tässä niinku ääniklipissä, mitä tässä pyörii välillä. Koitetaan päästä ihan loppuun asti. Nyt se meni tosi nopea, mitä ihmettää. Mut joo, mä haluan tehdä kaikkien teidän katsojien kanssa semmosen tosi ison videon, missä todella moni pelaaja, ainakin joku 50 pelaajaa tai katsojaa on mukana. Ja katsotaan yhdessä, että kuka meistä voi voittaa tän. Kuka meistä on se Squid Gamein voittaja. Katsotaan, voidaan me päästä loppuun asti. Tää on tosi jännittävää yrittää mennä tuonne loppuun asti. Tässä ei siis saa liikkua yhtään. Tää ei näköjään haittaa, tekee tälleen, mutta siinä oikeassa punainen valo, vihreä valo pelissä tai leikessä ei saa liikkua yhtään, kun toi vihreä valo on mennyt pois. Eli nyt se niinku kattoo meihin se tyyppi, niin ei saa liikkua yhtään sillä. Mutta näköjään Minecraftissa ei oo mitään väliä, jos tekee tälleen, mut joo. Me ollaan ihan kohta voitolla. Ihan kohta ollaan maaliviiva yli. Ihan kohta, ei oo enää kauaa. Ei kyllä ehitä ehkä tällä ihan. Oh-oh. Päästäänkö me? Ei, me oltiin niin lähellä päästä. Me mentiin vikal sekunnilla tohon pommiin tai tohon. Ei vitsi. Me oltiin niin lähellä päästä. Toi on aika creepy, kun se vaan kattoo tuolla. Ja tuolla on ne sniperit tai ne tyypit niinku räjäyttäväs meidät. Nyt äkkiä. Mä en liikkunut. Mä olin paikalla. Mä lupaan, mä olin paikallani. Mitä ihmettä? Tää on tosi vaikea peli loppujen lopuksi. Noniin. Nyt mä oon paikallani. Ja kaikille teille tiedoksi, että tässä pitää pitää kyykkynappi pohjassa, eli olla kyykyssä. Aina kun te katsoo meihin, koska muuten se räjäyttää meidät. Syytä sillä mä en tiedä, mutta se on tämän modin osa. Tai osa tätä modia jostain syystä. Eli pitää olla aina kyykyssä. Päästäkö me eteenpäin? Mä en viiti mennä hirveästi eteenpäin niinku semmosia pitkiä matkoja, koska muuten musta tuntuu, että mä kuolen. Tää räjähdän tohon.
päästään ainakin vähän eteenpäin. Ei paljon, mutta kumminkin vähän. Nyt me voidaan ehkä voittaa, jos hyvä tuuri käy. Toi oli tosi nopea, mä ehtin nyt päästä yhtään niinku pidemmälle. Tää on tosi creepy toi nukke. Melkein voidaan voittaa tää. Melkein. Me ollaan tosi lähellä voittaa. Nyt se niinku skännää pelaajia ja katsoo kuka liikkuu. Jos me liikutaan, me räjähdetään. Jes, me voitettiin tää. Me voitettiin. Okei, mä räjähdin jokainen silti, mutta me kumminkin voitettiin tää. Testataan vielä kerran. Testataan speedrunat tää ihan läpi vaan suoraan. Noni. Katsotaan, päästä me speedrunat tää. Koitetaan mennä niin nopeasti maaliin, kun me vaan voidaan. Mikä on nopein aika, mitä voidaan päästä maaliin? Mä ajattelin myös, että jos mä teen semmosen videon, missä mä pelaan teidän katsojien kanssa tätä Squid Game mappia, niin mä voisin pitää pikkusen arvonnan tai kilpailun käynnissä siinä. Elikkä tosiaan, kuka voittaa ekana, saa vaikka 50 euron lahjakorttia vaikka pleikalle tai Xboxille tai jollekin muulle laitteelle. Elikkä jos te haluatte osallistua siihen Squid Game kilpailuun ja videoon, niin muistakaa tykätä videosta, tilatkaa mun kanava, ja muistakaa myös käydä liittymässä mun Discordiin, niin teillä on tosi iso mahis päästä mukaan sille videolle, jos tai kun mä teen semmosen videon. Nyt me ollaan tosiaan täällä voitolla, mutta tässä ei vissiin enää mitään muuta käy, vai käykö? Nyt me ollaan niinku voitettu tää periaatteessa, joo. Joo, elikkä tosiaan tämmönen modi on kyseessä. Elikkä tässä on siis Squid Gamein ensimmäinen peli tai leikki, Red Light, Green Light, elikkä punainen valo, vihreä valo, tehty Minecraftiin. Tää on erittäin hauska ja erittäin hyvin tehty modi. Ja tosiaan mä laitan myös tämän videon kuvaukseen linkin tämän modin kehittäjän YouTube-kanavalle. Voitte käydä tsekkaamassa sen ja tilaamassa sen kanavan, jos haluatte. Se tekee mahtavaa kontenttia. Ja jos te ette vielä ole, niin tilatkaa myös mun kanava. Tykätkää tästä videosta ja kommentikaa kommentteihin. Haluaisitteko te päästä mukaan mun katsoja Squid Game-videolle, missä mä pelaan teidän katsojien kanssa tätä Squid Game-karttaa tai mappia tai modia. Ja katon, että kuka meistä voittaa sen ja kuka meistä voittaa vaikka 50 euron lahjakortin. Jos haluatte päästä mukaan, niin tilatkaa mun kanava, tykätkää tästä videosta, kommentikaa kommentteihin, haluatteko päästä mukaan. Ja mikä tärkeintä, muistakaa liittyä mun Discord-kanavalle, niin te saatte tietoa siitä, milloin ja missä mä pidän sen NS-turnauksen tai sen kilpailun. Se on todella tärkeää, että liittyy Discordiin, koska muuten mä en voi puhua ja niinku kommunikoida teidän kanssa aikoja ja semmoista niinku aikaa, että millä mä voidaan pitää se video tuokio ja se video kuvata. Ja jos te ette vielä ole, niin käykää ihmeessä kuuntelemassa mun ensimmäinen virallinen debyytti single Spotifyssa, YouTubessa ja Apple Musicissa. Mun ensimmäisen biisin nimi on tosiaan Mitä tiedät, se löytyy nimellä Mitä tiedät tai Höge Mitä tiedät. Käykää myös seuraamassa mua Spotifyssa nimellä Höge. Kirjoitatte vaan Spotifyn hakuun sanan Höge, niin pitäisi löytyä mun profiili. Tai Höge Mitä tiedät, niin pitäisi löytyä mun profiili ja myös mun biisi. Käykää seuraamassa mua, niin tiedätte milloin mulle tulee uutta musiikkia. Kiitos kaikille uusille tilaajille, vanhoille tilaajille. Kiitos tosi paljon kaikille, jotka katsoivat tämän videon loppuun asti. Arvostan kaikkia tässä todella paljon. Erittäin mahtavaa päivänjatkoa kaikille teistä. Me nähdään seuraavan videon parissa huomenna. Mut siinä asiassa mun, eli Högen puolesta, morjes!